Elämällä on tapana kuljettaa. Olen viihtynyt palveluammatissa jo reilut 45 vuotta. Palveluurani alkoi apteekissa ja sen jälkeen matka jatkui instrumentaariumin palvelukseen. Olen kiitollinen siellä saamastani monipuolisesta ja laadukkaasta myyntikoulutuksesta. Silmälasialalta tieni johti vaatealan myyjäksi. Ehdin nauttia vaatealan ammattilaisen oppia 1,5 vuotta. Vaateliikkeessä työskenteltyäni kipinä syttyi. Tämä voisi ollakin mun juttu. Äidiltäni perimäni karjalaisuus on tuonut touhukkuutta. Isältäni puolestani olen saanut hyppysellisen hämäläisyyttä, mikä on tuonut harkintaa päätöksiin. Tosin se on tuottanut myös monia valvottuja yön hetkiä. Kiitos rakkaille vanhemmille, jotka olivat itsekin maatalousyrittäjiä ja aina kannustivat yrittäjyyteen. Vanhempien tuen lisäksi oman rakkaan perheen, sisarusten ja ystävien tuki on ollut korvaamatonta, jotta olen uskaltanut tavoitella rohkeasti unelmiani. Rakastan työtäni. Asiakaspalvelu on sydämen asia ja siinä onnistuminen on kullanarvoista niin itselleni kuin yritykselle. Lottovoitto minulla on ollut saada todella ihana osaava työntekijä. Olen työni ohessa kouluttanut itseäni oppiakseni uutta ja samalla saanut uusia kontakteja yrittäjän arkeen. Olen myös toiminut eri yhdistyksissä sekä urheiluseuroissa omien poikien harrastusten kautta. Urheilutoiminnan tukeminen on myös lähellä sydäntäni. Minulle on suuri arvo tehdä töitä ja työllistää Suomessa. Loimaan sijainti on eräänlainen risteyspaikka lähellä sijaitsevien suurten kaupunkien keskiössä ja pienessä kaupungissa on aina helppo asioida. Tule ihmeessä ja tutustu myymäläämme. Meillä palvelu on se ykkösvalttikortti. Haluamme palvella asiakkaita niin arjen kuin juhlan vaatevalinnoissa. Lisäksi meillä toimii myöskin verkkokauppa. No se on auki 24/7. Sielläkin on chatti, johon vastaillaan kysymyksiinne. Ja toimitus on aina ilmainen. Tervetuloa tutustumaan. Nähdään!